loistavaa. Se olisi kuulkaa nyt pirkkikausi ohi, eli heittääs toi talvilakki tonne nurkkaan ja laitetaan lippis päähän. Täytyy kyllä myöntää, että ei siellä mikään kauhean kesäkeli ole. Kesäkeli on, että siellä on pari astetta suunnilleen lämmintä ja tosi, tosi viileitä on nyt on ollut tässä toukokuun ja alkupuolilla. Mutta mä tosiaan laitan nyt vähän tässä näitä avovesikauden vermeitä, katselin vähän tota kasaan ja sellaista. Mä ajattelin käyttää tätä mun pilkkireppua, että sinne mä kasaan noita, mitä mä käytän. Ja äsken maksoin kalastuksen hoitomaksunkin. Ja mulla ei ole tosin kuin nyt tää yksi kunnollinen tällainen virveli. Toisen mä ostan yöltä kaverilta, mutta mä en ole vielä sitä hakenut, että tällä nyt mennään, että mä en ole niin kauheasti näihin sijoittanut näihin kalastusvermeisiin, kun mä en ole hirveästi tässä kalastellutkaan, että viime talvena mä innostuin pojan kanssa kalastelemaan vähän enempikin ja nyt mä ajattelin, että kalastellaan tässä kesälläkin sitten. Ja en mä tässä ole moniin vuosiin edes kesällä kalastellut, että ongella nyt on käynyt muutaman kerran, mutta tosiaan innostuin uudestaan tästä hommasta. Ja mulla on tuossa jikeä ja jotain vanhoja uistimia ja niin lähin mennään ja sellaista. Semmoista. Tämä avokela on joku. Mikä tämä Shimano Spirex 1000 RD. Tuosta en tiedä, toi on joku tommonen. Tääkin on joku Shimano. Eiks ookki? Joo. Semmonen vapa. Sitten mä tietysti mukaan tulee kalapihdit ja puntari ja tietysti mitta, että saadaan mitattu ne kalat, ettei tuotettu niitä alamittaisia. Siinä on 7 gramman jikipainoja ja tossa on noita jikeä, mitä mä käytin tota pilkkimisessä. Mä ajattelin, että mä otan nyt niitäkin sitten mukaan. Eiköhän nää samalla lailla käy kesäkalastuksessa kuin talvikalastuksessakin. Ja sit mulla on tommonen Prismasta, oli alennuksessa lopputalvesta, niin tämmönen jikisetti, eli otti jikeä kuhan, hauven ja ahvenen kalastukseen. Tomma ajattelin kanssa ottaa. Sitten mulla on täällä jotain, keräsin tuolta. Mulla on tuolla pari. Toi on muuten pojan ja toi on meikäläisen. No tuolla ei oikeastaan ole mitään. Tää oli aika kova tuolla viime kesänä, kun mä olin pojan kanssa sen lastenpäivillä, niin tähän otti, siis oltiin Evolla kirjolohta kalastamassa, niin tää oli aika kova siellä. Sitten mulla on tämmösiä jotain ikivanhoja lippoja. Tää on mun isäni jotain jäämistöstä. Samoin tämä ja tommosi. Tässä on. Tää on tosiaan
edes mennyt isäni kalapakki. Eli täällä on jotain tämmöisiä uistimia. Ei mitään hajua, mitä nämä on. Nämä on kuulemma jotkut kehuu, että nämä on aika hyviä haukiottimia. Että jos sulla on tietoa näistä, niin laitapa sinne kommentteihin. Tämä on räpala. Sitten tuossa on tuommoinen. Tämä on kuusamo. Sitten on tuommoisia. Tuossakin on tuommoinen punapäinen. Tämä on tämmöisiä ihme. Kuusamo tämäkin joku. Nämä on joku, jotain vähän vanhempaa ja taas tänne. Täällä on tällaisia kuusamo. Miksikä näet nyt sanot? Mä en edes tiedä mitä näet. Onks nää lusikoita? Lusikkaustimia. Sitten löytyy tommosia. Tollasia. Ja onko tää jotenkin uistelua tehty vai heittoa? En tiedä. Tällaisia. Näet pirustin näet. Tommonen. Tää on janon näköinen. Tällainen. Tätä mä nauraskelenkin. Tää on apu. Mikä hilo? Garcia hilo. Tommosia. Sitten nämä on ihan ihmeen näköisiä. Nämä helisikin. Täällä on jotain kuulia sisällä nähtävästi. Täältä löytyy samanlaisia ja tuolla on tämmösiä. Nämä mun mielestä nuorempana muistan, että nämä oli aika hyviäkin. On taas jotain vanhempaa settiä tossa. Tommosi. Siellä. Abu. Klimmi 35 grammanen. Mikä tuolla on vielä? Tuo on tuo vaan hopeen väri. Tuolla on ihan järkyttävän kokoisia koukkuja. Mikä on tarkoitettu? Tuossa on joku ihmeellisen näköinen systeemi. Siellä on jotain vanhoja painoja. Eikä sellaisia löyty tuolta kalastuspakista. Ja jos tosiaan tiedät noista vähän tarkemmia, mitkä on hyviä, niin laita siihen kommenttikenttään jotain kommenttia. Sitten tietysti mulla on tää. Tästä mä oon erittäin tyytyväinen puukko tietysti mukaan. Tää on hieno. Tää on Outdoorsman Lite. Tätä oli jossain erälehdessä kehuttu. Ostia, tää oli aika edullinenkin, en nyt muista tarkkaa hintaa, mutta ei tää hirveesti maksa. Ja mitähän vielä? Ei siinä. Mä laitan nyt noin pakkaan tonne mun pilkkireppuun ja katsotaan, jos lähdetään huomenna heittelee jos vaan kerkii. Mulla on tässä vähän ollut kiireitä. Sen takia mä en ole hirveästi ehtinyt tässä oikein videoitakaan tekemään nyt. Se on varmaan parin viikon tauko. Tauko tuli tähän videoiden tekemiseen. Mutta eikö tässä taas kun alkaa noin ilmat vähän enempi lämpinen ja tällaista, niin lähdetään kalaa ja retkeilee vähän sen poikienkin kanssa. Sellaista.
Mä nyt ollaan pakkailemaan noita tosiaan noita reppuun noita välineitä. Ja hei, jos sulla on jotain hyviä vinkkejä kalastukseen ja sun muuta, niin mä otan mielelläni niitä vastaan, koska täytyy kyllä myöntää, että moni aika aloittelija tässä hommassa. Sellaista, hei, täällä tämmönen pieni videopläjäys. Nähdään taas ensi videolla. Se on morjestaan.